Lääkärin työ on usein hallitsematonta. Me emme töihin tullessamme tiedä, mitä päivän aikana eteen tulee. Potilaita on paljon ja jokaisen potilaan kohdalla teemme tärkeitä päätöksiä, usein yksin ja nopeasti. Työviikkomme tuppaavat olemaan repaleisia ja omaa työtä on haastavaa hallita. Me nuoret lääkärit haluamme etsiä ja löytää ratkaisuja lääkärin arkea piinaavaan hallitsemattomuuden tunteeseen. Uskomme, että parhaat ratkaisut löytyvät rohkeasti kokeilemalla sekä kokemuksia ja käytäntöjä jakamalla. Mitä enemmän ratkaisukeskeistä vuoropuhelua me lääkärit käymme, sitä parempaa tulevaisuutta teemme. Me uskomme, että jokainen meistä voi keksiä lääkärin arkea parantavia ratkaisuja, joista on hyötyä paitsi itselle, myös muille. Jokainen meistä voi olla se muutos, jota lääkärin työ tarvitsee.